täältä näin peremmälle vaan. Mennään allakaupkaan, missä kohti. Tää tää yläkerralla. No niin, pussi toi tähän, mennään peremmälle. Elikkä täältä löytyy meidän oma lanssi, täältä löytyy vähän sohvaa, tilaa istua, vähän pidempään käytävää. Täältä löytyy meidän koko toimisto ydin. Sitten tietenkin meidän kossiseinä ja sitten meidän keittiö. Jees, lähdetään tsekkaamaan meidän päätoimistohuoneet tänne kulman taakse. Jees, eli meiltähän löytyy tähän pientä puhelinkoppiä, missä meidän tykkää soitella puheluita. Ja sitten tässä kulman takana on pieni lounge-tila, eli tää tykkää myös